Hei, olen Titin, 15-vuotias, käyn Muuralla peruskoulun, on 7 B:llä, harrastan pianosoittoa. Hei, olen Magdalena, käyn Muuralla koulussa ja olen 15-vuotias ja käyn 8. luokalla. Minäkin harrastan pianoa. Toivo, että täällä olisi lentopallo. Ja minä toivoisin, että täällä korjattaisiin se laavu, joka on poltettu. Ja että täällä olisi lisää harrastuksia. Hei, minä olen Ehmu ja käyn Muuralan koulussa 7A:lla. Harrastan jalkapalloa ja olen ollut Suomessa 7 vuotta. Moi, minä olen Sapa ja olen 14-vuotias ja käyn Muuralla peruskoululla ja olen sisko Ville. Harrastan pianosoittoa ja olen asunut Suomessa 7 vuotta. Minä olen Pisi, olen 16-vuotias, Muuralla koulu 8C:llä. Harrastan kitaraa, basso, rumpu, soittamista. Hei, minä olen Korea. Hei, minun nimeni on Loki. Olemme tulleet Suomeen vuonna 2007. Kerro, millä luokalla olet? No, minä käyn tällä hetkellä nyt 7A-luokkaa. Minä olen 8C:llä. Mitä te harrastatte? No, minä harrastan jalkapalloa. Ja niin miekin. Missä te käytte pelaamassa? No, Santa Clausissa. Rovaniemellä. Montako kertaa viikossa on treenit? 3. Keskiviikkona, paitsi että ne loppu. Mitä sitten tehdään, kun tulee talvi? No, me käydään Ounasvaaran hallilla. Okei. Onko toiveita? Rob saisi olla halvempi. Kuka sen maksaa nyt sen harrastuksen? Maksaako äiti ja isä? Pelkkä äiti. Saako siihen mitään apua ja tukea? Ei. Pitääkö käydä marjoja keräämässä ja jotakin kirpputoria pitää, että saa harrastusrahat kokoon? Kyllä meidän äiti ainakin käy. Mm.